Hei, minä olen Katja Misikangas täältä Lapista Rovaniemeltä ja olen tässä hankkeessa ollut mukana yrittäjäpartnerina ja yritys on Arctic Barriers ja tosiaan olen tässä yhtenä omistajana ja me valmistetaan Lapin vahvoista yrteistä ja kasveista tällaisia uuden tyyppisiä geelishottituotteita. Ja meidän tämmöinen vaatimaton tavoite on tuoda lappilaiset yrtit ja kasvit maailmankartalle. Ja toivottavasti tämä hanke osaltaan tässä sitten meitä vähän avittaa. Tämä työ, mitä me ollaan tässä hankkeessa nyt tehty, ollaan muun muassa valmistettu tämmöinen animaatio Turun ammattikorkeakoulun kanssa oppilastyönä. Ja meillä on niinku tavoitteena, että me mainostettaisiin luonnontuotealaa erillä lailla, eli haetaan siihen tämmöisiä uusia kulmia, että miten voitaisiin tuoda luonnontuotealaa kiinnostavammin esille ja ehkä silleen, että vähän ehkä nuoriso ja muukin asiakaskunta siihen tarttuisi. Lisäksi me ollaan huomattu, että iso haaste on myös ollut siinä, että miten oppilaitokset ja yritykset vois löytää toisensa, koska oppilaitoksilla olisi paljon opinnäytetöitä ja tämmöisiä yhteistyökuvioita tarjolla, mutta yritykset ei tahdo niitä oikein löytää sitten, eikä osaa niitä hyödyntää, että miten yritykset vois saada oppilaitoksilta apua. Ja tähän me ollaan nyt suunniteltu tällaista tapahtumaa, missä kontaktoitaisiin tutkimusryhmä, oppilaitokset ja sitten yrittäjät. Ja sitä kautta ehkä saataisiin kivoja yhteisiä tämmöisiä hankekuvioita ja työskentelytapoja. No mitä me ollaan tässä yrityksenä nyt sitten hyödytty tästä hankkeesta, niin tietenkin me ollaan saatu tämä animaatio, mikä on ollut aivan huippujuttu. Ja todella jännällä odotetaan, että mitä sitten meidän asiakkaat ja yleisö tästä animaatiosta ompi mieltä, koska sitä ei ole vielä julkaistu. Ja tietenkin myöskin on ollut tosi mielenkiintoista työskennellä näiden oppilaiden kanssa ja heiltäkin on saanut tämmöistä eri alaa opiskelevilta oppilailta on saanut tämmöistä hyvää perspektiiviä asioihin, että on ollut ihan mielenkiintoista kuunnella heidän kommenttejaan tästäkin projektista ja lisäksi on tietenkin ollut tosi mielenkiintoista työskennellä tämmöisessä hankekuviossa, isommassa hankekuviossa ja kuulla mitä muissa maissa tehdään ja on opettanut paljon mullekin henkilökohtaisesti tämmöinen työskentelymalli, että on ollut kyllä ilo olla tässä hankkeessa mukana. No mitä tulevaisuuden suunnitelmia meillä on yrityksessä, niin totta kai meillä on tavoite olla yksi johtavimpia alueita luonnontuotealalla ja ehkä lappilaisten arktisten luonnonkasvien tuotannossa. Eli meillähän on Lapissa aivan valtava potentiaali ja mahdollisuus sille, että me oltaisiin maailmanlaajuisestikin johtavia alueita kasvien ja arktisten kasvien nimenomaan tuotannossa. Ja tähän me pyritään ja toivottavasti tämä tavoite vuosien varrella saavutetaan.